Ehkä ei välttämättä. Pinkki oli niin kuin se maavi. Sitä, että sitä asiaa tehtiin niin miljoona kertaa, että se onnistui. Se lähti kun se on ihan sama, vaikka sä ilmoitat minkään, mutta se periaatteessa vaikka sä ilmoittaisit mitä niin se ei todennäköisesti vaikuttaisi minkään, kun siellä on ennalta-arvoisesti, että otetaan noin. Jos ei siellä joku tuomari katsoo, että koira vaikuttaa doupatulta, kuumatulta ja tuomari haluaa testikavattua, mutta se saa niillä olla. Ja noillahan on siis voi moottorina on toi taistelita. Ja niillä niin kantavaa voimaa. Jos ei noin taistele, niin täytyy sanoa, että nyt se tulee vähän. Sillä on tolla ratalla on jotain pahasti kielessä, jos ei taistele. Niin, joo.